tänne, tänne! Asemaan lähti! Matkis! Vipassa! Asemaan lähti! Linssi! Toinen pois asemaan! Pystylevy lähti, kirkkaisen lorien ihan oikeas laidas on! Tehtän pois! Aika! Tippu, tippu! Tästä pois! Vasen! Oikein lähti yksi, oikein! Lähti sitä, risut lähti oikein! Lähti yks lisää, kuus! Näytäkö lähti! Vasen lähti, painakaa vasenta! Lähti! Vasen lähti! Vasemmat lähti yks! Lähti! Takimainen lähti!